Tervetuloa Ykkösringin frisbeegolf-uutisiin. Meikäläisen nimi on Timo Pölkki, ja jos katsot tämän videon, niin pysyt aina kärryillä siitä, mitä Fribaskenissa tapahtuu. Tämä tulee julki maanantai aamuisin, ja me käsitellään sitten samoja aiheita ja vähän laajemminkin näissä keskiviikon viikkokatsauksissa, mitkä tulee sitten myös Spotifyhin ja muihin äänipalveluihin. Joten mikäli jäi janoon lisää Friba-materiaalia, niin kannattaa laittaa kanava seurata ja ilmoitukset päälle, niin et missään näitä meidän uusia videoita. Ja heti kärkeen laitetaan spoilerivaroitus, koska viime viikonloppuna pelattiin DGPT:n Silver Events Innova Blue Ridge Championship. Joten lähdetään siihen. Ei tarvitse kenenkään sitä huomioida, että spoilerit tulloo. Ja avoimen luokan voitohan vei jälleen kerran jahtikortista noussut pelaaja. Ja tällä kertaa vuorossa oli Gannon Burr, joka pelasi viimeisen kierroksen huikeasti 9 alle tonni 83 reitingillä. Toisena oli kisan hyvin pelannut Bradley Williams, ja kolmanneksi sitten oli noussut Kyle Klein. Pelasi myöskin tosta tonni 60 golfia läpi viikonloppu molemmat herrat. Ja kyseessä oli myös ensimmäinen kerta tällä kaudella, kun Calvin Heiberg jäi palkintopallin ulkopuolelle. Hän jäi neljänneksi yhden heiton perässä Klein, ja hän myös pelasi noista solidia tonni 50 golfia. Tonni 60 golfia, jos sille jäi neljänneksi, niin ei nyt hirveästi voi valittaa. Kertoo fieldtasosta aika paljon. Väinö Väkelä oli paras suomalainen, pelasi tosi nousujohtaisen kilpailun, kuten täältä nähdään, että eka kerros paariin, sit kolme alle ja sit mentiinkin jo, onko tuo nyt sitten seitsemän alle. Ja kierros saatiinkin tonni 69, joten siellä on pelattu tosi hyvä kierros. Ja tällä viimeisellä kierroksella hän varmisti itselleen paikan tämän vuoden USDGC:hen. Ja tämän radan hän itse oli suunnitellut Andrew Duval, joka on myös suunnitellut ton USDGC:n Winthropissa pelattava radan. Niklas Anttila oli seuraavaksi paras suomalainen jaettu 16 sija ja 6 alle yhteistuloksella, että sielläkin paariin, 1 alle, eka ja vika kierros, ja sitten toinen kierros oli se, millä sitten saatiin nostettua tulosta vähän ylöspäin. Että sekin, että Niklas lähti pelaamaan, vaikka siellä viime viikonloppuna oli sitä selkävammaa, jonka takia jätti kisan kesken, niin ihan hyviä merkkejä, että sillä nyt pystyy kuitenkin pelaamaan. En usko, että olisi pelannut, jos olisi merkittävästi kipeä. Tuomas Hyytiäinen. Seuraavaksi paras suomalainen jaettu 22. sija, 4 alle, 2 kierrosta paariin, tonni 24 keskiarvolla, tonni 25 keskiarvolla. Kuvastaa muuten radan vaikeusta, se on melko paljon, jos paarilla saa tonni 25. Tarkistetaan tietenkin, kyllä. Ja sit viimeinen kierros mentiinkin 4 alle, tonni 50 reitattu, joten Hyytiäisellä todella laadukasta tekemistä läpi viikonlopun ja siitä hyvä 22. sija. Heinäsellä ei nyt ihan hirveän hyvin tää viikonloppu kulkenut. Elikkä täältä löytää Joona jaetulta sieltä 61. 11 päälle. Eka kierros hieno 3 alle, mut sitten lähdettiin valitettavasti vähän väärille tangenteille. Et siellä uudiskin kirjaukset on vähän sellainen, mitä on tää viikonloppu ajalta, koska siellä on niin huonot verkkoyhteydet. Mutta jos nyt näihin jotain luottamista, niin tollanen 22 OB-heittoa kahdelle vikallekin esille. Joten siellä on sitten otettu aika paljon lukua. Mutta kuvastaa radan vaikeutta. Naisten luokassa ylivoimaisen voitto meni Kristin Tattar 22 alle yhteistuloksella. Sara Hokom oli toinen 13 alle. Ja sitten kolmas siellä jaettiin Hanna Hyynin ja Owen Skogginsin välillä 12 alle. Ja Tattarkin pelasi tämänkin, kuten nähdään, eka kierros tonni 27, sitten tonni 14 ja vika kierros 9,90, yli tonni keskiarvon läpi kisan, niin ei siinä ollut kellään mulla mitään palaa. Suomalaisittain parhaiten sijoittu Heidi Laine, 11, 2 alle tuloksella. Täällä pelattiin tommosella 9,50 keskiarvolla. Eli käytännössä noin heiton verran parempi kuin Heidi oma rating on, jos sitä lähdetään miettimään. Niin hyvä viikonloppu Heidiltä. Todella nousujohtaista golfia, painanut meidän tietojen mukaan ehkä koviten hommia noista suomalaisnaisista. Sitten jaettu 12 siemeni Henna Blomruusille ja Silva Saariselle, eli Silvalla saa tämä jenkkiosa nyt todella hyvää semmoinen alkusykkäyksen. Viime viikonloppuna onnistuminen, nyt tänä viikonloppuna toinen perään. Ja tälläkin nähdään, niin eka kierros perässä ratingilleen, sitten vedettiin tuommoinen 9,86 reitattu kierros, millä noustiin näin korkealle. Ja sitten vikakierros tultiin vähän alaspäin, mutta sekin on ihan solidia tekemistä Silvalta. Hennalla puolestaan musta melko solidia tasollaan tällä hetkellä, että aika paljon virheitä,
mutta rata on tiukka ja tuolla jos yhtään pyörii väärään paikkaan, niin sit siinä voi ottaa iso lukua, kuten nähtiin finaalikierroksella vaikka Ella Hansenilla, joka otti nelosbogi yhdelle väylälle pelkästään sille, että puttas pari kertaa hazardista hazardiin. Ja viimeinen suomalainen, kuka oli mukana, Evelina Salonen, sija 35-14 päälle, jäi 36 heittoa Kristin Tattarista, mikä on aika paljon. Kaksi kierrosta alle 900 reitattuna ja sitten vikakierros 9-3-4, ei sekään nyt niin kuin hyvä ollut. Et siellä Evelina tekemistä pääsi seuraamaan leadcardista ekan kierrokselta, se on katsottavissa Central Coast Disc Golf YouTube-kanavalta, jos jotain kiinnostaa. Se oli aika vaikea olosta. Paljon puttimeininkiä. Mutta tänä viikonloppuna, korjataan ensi viikonloppuna, pelataan kauden eka major-turnaus Champions Cup VR Jacksonin radalla, paikkana tosiaan siis International Disc Golf Center. Mukana kaikki kotimaiset pelaajat, ketkä nyt oikeastaan ollut mukaan, eli Heinänen, Mäkelä, Hyytiäinen, Anttila. Niin kun mennään listaa alaspäin, niin täältä löydetään naisista Laine, Salonen, Blomroos. Ja Silva Saarisella valitettavasti on semmoinen tilanne, että täällä on, hän on jonotuksen listalla ensimmäisenä. Ja täällä on tosiaan maanantain karsintaturnaus, kuten täältä nähdään. Niin 4 paikkaa luvassa naisille ja avoimeen tosta luo niin kuin 9 paikkaa. Ja täällä ei suomalaisia avoimen luokan jonotuksessa, mutta täällä on esimerkiksi Ezra Ederhold, Aaron Gosic, Garrett Gertie, James Conrad, tämmöisiä melko tunnettuja nimiä. Ja tosin naisen Saarisella tosi hyvä mahdollisuus päästä jatkoon sieltä, että 5 pelaajaa ja 1 jää ainoastaan ulkopuolelle, joten ihan ihmeessä. Silva sitten sieltä kannustetaan joukkoja, kun tänään otetaan maanantaina, niin se pelataan sitten myöhemmin tänään. Mutta saa nähdä, miten sinne sitten valmistautuminen on, että siellä varmaan lähdetty eilen illalla painamaan heti. Heti kohti sitten Georgiaa. Ja kisa alkaa jo torstaina ja kestää sunnuntaihin saakka, että siinä on sitten aika paljon frisbeegolfia luvassa tälle viikonlopulle. Syrjäsin pikainen, kun tullaan julkaiseekin todennäköisesti torstaina, jos ei jopa keskiviikkona. Ehkä se menee torstaille. Mutta muistakaa katsoa kauden eka major-turnaus Disc Golf Networkilta viikonloppuna. Heittäkää frisbeitä, kun pikkuhiljaa alkaa lupeet olemaan sulanut ainakin täällä Uudellamaalla. Ja me nähdään taas uutisten parissa maanantaina. Kiitos, että katsoit. Kiitos, että tykkää tästä videosta. Muista laittaa kanava seurata, joten me nähdään taas ensi viikolla. Moi moi!